Eli tosiaan lohkon puolesta asiaa on nyt ainakin perusteellisesti käyty läpi, mutta männistä mä nyt en ole vielä tarinoinut paljon sen pintaa syvemmältä. Eli männän asennuksessa huomioitavaa. Ei oikeastaan muuta kuin se, että esimerkiksi tässä moottorissa niin tässä on helppo tehdä se moka, että pistää männän väärinpäin. Täällä on imu- ja pakoventtiilille tehdyt nämä lovet, niin niissä on pikkusen eroa. Ne näyttää silmällä äkkiä siltä, että ne olisi ihan saman kokoiset, mutta ne on eri kokoiset. Eli pakoventtiilille on aavistuksen pienempi halkaisiainen poraus, kun on taas sitten tuolle imulle. Eli ihan ensimmäisenä käytätte aikaa siihen, että katsotte tarkasti sen, että minkä muotoinen se mäntä on ja mihinkä suuntaan se on tarkoitettu asennettavaksi. Ja merkkaatte vaikka niin kuin minä, kun aina vähän puhelimet soi välillä ja muuta, niin siinä saattaa äkkiä tulla hairahduksia. Niin mä merkkaan niin kuin idiootti varmasti, että P niin kuin pako ja I niin kuin imu. Ja sitten mä oon merkinnyt vielä, että mihinkä sylinteriin mä oon nää laittanut. Toki se nyt ei, männät on mitattu jo aikaisemmin, ne on niin kuin toleransseissa kaikki, siinä ei ole mitään. Mutta niin kuin jos niitä ei olisi mitattu Ollikkalan toimesta, niin siinä kohtaa ne pitäisi totta kai itse tarkistaa. Männän tapin asennus. Siinä kohtaa pitää muistaa käyttää, jos et pysty itse asiaa toteamaan, niin käytä moottorikoneistamon palveluita, varsinkin näiden ihan muuten hyväksi havaittujen MaxSpeedingin veivien kanssa, niin pitää aina muistaa se vanha kansantarina, että suuri maa, suuret toleranssit. Elikkä nämä tulee sieltä isosta itämaisesta teollisuusmaasta. Ja siinä kohtaa ne monta kertaa tehdään niin, että ne tehdään aavistuksen pienemmäksi laakeripesiltään kuin mitä olisi niin kuin tarve. Ja se on oikeasti parempi niin päin, että ne on ahtaa kuin se, että ne olisi liian suuret. Viekää aina, siis tää on nyt mun suositus, että viekää aina koneistamolle männät ja veivit siinä vaiheessa kun ne tulee, että ne tarkistetaan, että yläsilmä on riittävän iso. Niin, että se tappi menee sinne kunnolla ja se pyörii vapaasti. Sen pystyy toki sillä lailla itsekin toteamaan. Eli ei muuta kuin ottaa veivin ja männän tapin, pistää pikkusen siihen öljyä, laittaa sen siihen yläsilmään ja pyörittää niin, että se niin kuin kohtuullisen vaivattomasti pyörii, että se ei ole nahkea. Niin silloin se on hyvä. Jos se taas hölkkyy siinä, niin sitten pitää vähän ehkä miettiä, että pitäisiköhän tämä tarkistaa. Sitten kiertokangen alasilmä sama juttu. Siinä kohtaa mä oon vienyt aina koneistamolle osan. Että se tarkistetaan, että se on pultit momenttiin vedettynä tai venytettynä arpin tapauksessa. Että se pesä on oikeanmuotoinen ja että se on mitoissaan niin, että kun se laakeri puristuu sinne, niin meillä on oikeanmoinen laakerivälys, mitä me ollaan haettu. Sitten sen jälkeen, kun ne on tarkistettu, niin voidaan vielä tehdä tarkistuspunnitus. Se yleensä kyllä toki tehdään jo tehtaan toimesta, esimerkiksi Visekolla on olemassa valmiit toleranssit, eli tästä tulee jokaisen mäntäsarjan mukana tulee aina tämmönen lappu. Ja siihen on tarkistuksessa merkitty ero. 313,9-314,4 grammaa on niinku tämän 6 männän väliset painopoikkeamat. Niitä voi sitten, jos on tarkka maalivaaka, niin niitä voi koittaa pikkusen temmailla vielä. Että jos ne nyt yli gramman sisälle on, niin kyllä ne nyt silloin menee jo melkein mittaustoleransseihin. Mutta se, että sen pystyy sitten katsoa vielä vaikka maalivaakalla esimerkiksi, että jokainen mäntä painaa yhtä paljon. Sama homma veivien suhteen. Ne on yleensä gramman toleranssilla, että ne kaikki veivit on samanpainoiset. Miksi se on tärkeää, niin se on taas tärkeää sen takia, että teillä käytännössä kaikki eripainoiset pyörivät ja liikkuvat osat aiheuttaa epätasapainon. Pyritään välttymään siltä, että ei nyt niin kuin vasiten tehtäisi sitä värinää sinne. Sitten toinen asia sen männän suhteen on se, tarkistetaan asia. Tämän moottorin kohdalla esimerkiksi mäntä on niin matala, että öljyrengas ura, se menee käytännössä männän tapin reijän päälle. Ja silloin näiden mäntien mukana pitää tulla tällaiset ylimääräiset pussit, missä lukee Oil Rail Support. Tässä männän tapauksessa sen tuotenumero on GLS32. Se on semmonen tiukka, vähän niin kuin männän rengas, mutta se on semmonen niin kuin se olisi jossain polven päällä tehty. Ja sen tehtävä on tukea sitä öljyrengasta. Jos ei sitä laiteta, niin sitten tehdään taas savukonetta. Ja sen kuuluu olla tiukka.
Eli sen ei kuulu missään tilanteessa ottaa kiinni sylinterin seinämiin, vaan se laitetaan sinne öljyuran pohjalle ja se tulee olemaan tiukasti siellä mäntää vasta. Nyt on harmillista sillä lailla, että jos Joona olisi päässyt kuvaamaan silloin, kun mä tätä kasasin tätä alakertaa, niin olisi pystynyt näyttämään vähän paremmin livenä. Mutta me koitetaan kaivaa tähän videolle jostakin, jos löytyisi NS-netistä havainnekuvia. Ymmärrätte paremmin, mitä mä tarkoitan. Eli se rengas asennetaan sinne ohjeiden mukaisesti. Huom, niissä tulee aina ohjeet mukana, lukekaa ne. Eli Visekon tapauksessa siellä pussissa on aina paperilappuja esimerkiksi. Lukekaa ne kaikki ja sisäistäkää. Jos ette ymmärrä, mitä niissä lukee, niin pyytäkää joltakin apua, koska ne ei ole siellä turhan takia. On pikkasemmoinen työmaa ruveta nimittäin purkamaan ja kasaamaan moottoria sen takia, että se savuttaa ihan julmetusti tai muuta vastaavaa. Sen takia, että on mennyt yksinkertainen asia niin sanotusti pieleen. Mutta se, että toi tukirengas sille öljyrenkaalle on semmoinen asia, että kun sitä ei läheskään kaikissa männissä tarvita, niin siinä saattaa tulla sellainen oho, että mikäs tämä on. Se on huomioitava. Jos ei niitä tuu mäntien mukana, niin ne täytyy sitten jostain hankkia. Sitten on se ehkä se moottorin keston kannalta kaikista tärkein asia on männänrenkaan katkosvälys. Eli niin kuin me tiedetään, eli tässä meillä on nyt niin kuin malliksi vakiomännän puristusrengas, eli ylimmäinen rengas. Ja katkosvälys, eli jokaisessa männänrenkaassahan meillä on katkospaikka. Siinä kohtaa, kun moottoria kasataan uusilla männillä, ikinä koskaan älkää laittako niitä tarkistamatta niitä männänrenkaita paikalle. Hyvin monta kertaa, mitä mä oon moottoreita kasannut, niin ne on ollut ne katkosvälykset kyllä ihan ok heti suoraan paketista, mutta männänrengasvalmistajat on eri valmistajia, jotka tekee tämän männän. Ja sitä kautta niillä on olemassa tietyille koille eri renkaita, ne ei tee joka millin kymmenykselle samaa. Eli esimerkiksi nyt se, että kun meillä on 25 ylikokoa oleva, niin se saattaa tarkoittaa jo sitä, että se männänrengas saattaakin olla kyllä ihan oikeasti niin kuin sille 84 poraukselle. No, sehän tarkoittaa sitä, että meillä olisi suurempi välys, mutta sitä ei voi jättää arvailun varaan. Ja miksi näin? No sehän johtuu siitä, että kun me laitetaan tämä männänrengas tänne sylinteriin, nyt käytetään tuota, niin näkyy paremmin. Me laitetaan se tänne sylinteriin, niin siinä vaiheessa me nähdään se, että tuohon jää pienempi katkos. Nythän tää on hyvä videodemonstraatio, eli kun meillä tosiaan on nyt isommaksi porattu, niin nyt me nähdään tämä katkos oikein kunnolla. Tämähän olisi käytännössä niin kuin aivan täysin kelvoton, ei voisi käyttää tämmöistä. Eli no, nyt mun äskeinen hypoteesini siitä, että voi olla sama rengas 025 ylikoos ja 84, niin tässä on hyvä havainnekuva siitä, että ei voi olla. Eli nyt meillä olisi niin suuri katkosvälys tässä, että tämä kone puhaltaisi kuin pahana puhallin viinaa kellari. Tää huohottaisi niin kuin ihan sairaasti. Sitten jos se on taas liian tiukka se rako, niin siinä kohtaahan meillä käy semmonen ilmiö, että kun me annetaan kunnolla happea sille laitteelle, männän renkaan yksi tehtävä on se, että se välittää lämpöenergiaa siitä männästä sylinteriin eli lohkoon. Eli suomeksi sanottuna tässä männänrenkaassa on tosi kova lämpökuorma sen kitkan takia ja myöskin sen takia, että sieltä männästä siirtyy sitä lämpöä sinne lohkolle. Siinä vaiheessa meillä on valurautainen tai teräksinen männänrengas, niin mitä se tekee silloin tällainen muoto, kun se kuumenee? No sehän laajenee. Ja sitä kautta kun se laajenee, niin se tarkoittaa sitä, että toi katkos menee kiinni. Ja jos meillä on semmoinen tilanne, että päät koskettaa toistaan, niin silloinhan meillä on semmoinen juttu, että tällä männänrenkaalla ei ole minkäänmoista tilaa enää laajentua. No se tarkoittaa silloin sitä, että se hirttää kiinni ja se repäsee siinä vaiheessa männänrenkaan urien välit männästä yleensä paskaksi. Eli sen jälkeen meillä tulee enemmän tai vähemmän, ei välttämättä täystuho, mutta vähintään männät on ihan soosina sen jälkeen. Yleensä kyllä myös aika moni muu asia. Katkosvälys on semmoinen asia, joka löytyy aina mäntävalmistajan datasiitistä. Jos ei löydy, niin siinä vaiheessa se pitää joko kysyä tai katsoa sieltä mäntävalmistajan kotisivujen supporttisivulta. Esimerkiksi Visekon tapauksessa on semmoinen homma, että tässä ei ole ilmoitettuna
varsinaisesti katkosvälyksiä. Täällä on vaan ilmoitettu muita välyksiä. No miksei sitä ole tehty, niin se johtuu siitä, että eri käyttötarpeisiin suositellaan erimoisia katkosvälyksiä. Ja siihen löytyy ihan yleisiä nyrkkisääntöjä. Amerikkalaisittain puhutaan tuumahalkaisijoista, niin siihen on olemassa erillinen laskukaava, joka on esimerkiksi näin, että tämän bore, eli halkaisija 8425, niin se on 3,317 tuumaa kertaa 0,0045. Niin sillä me saadaan tuumamittainen katkosvälys, joka olisi nyt sitten meidän tapauksessa ollut 0,15 tuumaa. Eli se tarkoittaa 0,4 noin aika lailla tarkkaan. 0,39, 0,4 milliä. No se on semmonen aika ok. Sillä saadaan kohtuullisen tiukka kone niin, että se ei huohota. Mutta sitten jos haluaa pelata varman päälle tai jos käyttää bensaa esimerkiksi polttoaineena, silloin meillä on kuumempi palotila monta kertaa. Tai jos vedetään ihan hulluilla ahdoilla tai lämpökuormilla, eli otetaan niinku big power, mennään sinne tonnikerhoon, niin sitten meidän pitää miettiä niitä katkosvälyksiä taas uusiksi. Sen takia mä en nyt puhu sen kummemmin mistään sellaisesta, mitä me ollaan tehty tähän tai muuten, koska jos te rupeatte tekemään samalla reseptillä kuin minä ja teillä onkin ihan erimoiset haaveet siitä, että paljonko sen pitää kestää esimerkiksi tehoa, niin mä en halua saada yhtäkään puhelua sitten, että sä sanoit, että se toimii. Teidän täytyy siinä kohtaa miettiä, että mikä on hyvä. Mutta jos nyt ajatellaan sillä lailla, että esimerkiksi Toyotan kaksi-itset vakiomännät, niin niistä vedetään aika lailla suuria lukemia läpi. Niissä katkosvälykset on vakiona 03504 tyyliin tai näin. Et siinä ollaan niinku kohtuu alueella, mutta sitten monet käyttää 0,5 ja sitten alarengas 10 väliempi. Eli esimerkiksi niin, että jos meillä nyt olisi tämä 0,4, niin sitten se kakkosrengas olisi 0,5. Silloin meillä on niin kuin aika turvalliset marginaalit. Öljyrengas, toki pitää aina katsoa, että ne öljyrenkaan päät on kanssa, että siellä on välys riittävä. Ja niissä kohtaa voi käyttää esimerkiksi sitä 0,4 tai 0,5 referenssinä. Se on tosiaan asia, jota kaikki ei hoksaa. Että suoraan paketista otettuna älkää koskaan olettako, että nämä männänrenkaat on heti suoraan ok. Jos niitä pitää ruveta muuttamaan, niin niihin löytyy sitten sellaista viilaa, mihin on pieni tahko, timantti pyöritettävä viila esimerkiksi, niin aina toista päätä lyhennetään. Se pitää muistaa, että se on symmetrinen, eli että se ei pääse menemään vino, vaan se pitää olla ihan niin kuin kohti suoraan 90 asteen kulmasta tuohon renkaan muotoon se viilauskulma. Niin, että siitä tulee tosiaan siinä kohtaa tasainen lähestyminen. Tämän videon tarkoitus on se, että teille jää muistikuva siitä, että tosiaan tällaisesta on puhuttu, että mitä se läski vinkukas silloin siinä videolla, niin nyt mun pitää vähän selvittää ennen kuin mä kasan. Eli te aina suunnitelkaa 2 kertaa ja tehkää 1 kerran, niin se säästää teiltä aika monta moottoria. Se moottori siinä kohtaa, kun se hajoaa, niin sitä ei kiinnosta pätkääkään, kuinka kova kiire teillä oli tai kuinka kova väsy oli just silloin, kun te kasasitte sitä. Se ei anna anteeksi siinä kohtaa yhtä. Sitten sen jälkeen, kun männänrenkaat on katsottu, te merkkaatte ne jokaiselle sylinterille. Nyt tullaan siihen, miksi mulla on täällä esimerkiksi näissä männissä nämä numerot. Niin on se, että mä oon kattonut ne katkosvälykset ja mä oon kasannut ne männänrenkaat siihen männälle, niin mulla on nyt siinä kohtaa jokaiselle sylinterille oma mäntänsä. Niin, ja muistakaa kun kasaatte, niin muistakaa katsoa, että ne männänrenkaiden katkokset menee eri kohtiin, että ne ei tule samaan kohtaan mäntää. Lukekaa ne ohjeet, sieltä se selviää. Siinä olisi kaikki, mitä meillä on tällä hetkellä kerrottavaa lohkosta. Jos te olette vielä hereillä, niin siirrytään tuonne kannen puolelle. Tämän kanssa tehtiin nyt semmonen ratkaisu, että me lähdettiin miettimään asiaa niin, että me halutaan toi perusmoottori nyt kerralla tehdä semmoiseksi, että siihen ei jäänyt niin kuin kauheasti niin sanotusti haihattelun varaa. Niin tää on se sama 2.8 kansi, mikä meillä oli kiinni siinä vanhassa moottorissa. Me koeponnistettiin se valmiiksi ja todettiin, että se on ainakin ehjä. Me käytettiin tämä tuolla kansisetillä Nummelassa. Saastamoisen Jarmo teki tälle vähän taikojansa. Siltä puolelta katsottuna niin tästä nyt ei sillä lailla näy mitään kummallista, mutta se on plaanattu. Ja sitten seetityöt on tehty, eli siellä on pikkusen tehty seetejä eri muotoon, muistaen kuitenkin lämmön siirtymistarkoituksen muuten.
tarkistettu, että kaikki venat on ok. On ihan vakioventtiilit, ei ole mitään hipoja laitettu tässä kohtaa, mutta tosiaan ollaan todettu, että tällä nyt mennään. Ja sitten kanavat on muotoiltu. Eli imukanavista on otettu pikkusen muotoa paremmaksi, virtaavammaksi ja sitten pakopuolelta samaten, joka näissä 2.8 kansissa on kohtuullisen ahdas, niin siellä on pikkusen tehty. Eikä vissiin niin vähäkään, että siitä on aika paljon saatu hieroa virtaavammaksi, mutta ihan hyvä siitä tuli. Siitä näkee pikaisesti ton testiraportin. Mutta näin niin kuin teoriatasolla kannen pitäisi virrata jollakin 2,5 baarin paineella sen 800, että se on nyt meille niin kuin ihan ok. Ja liikkuvat tulee tänne sitten ihan tällä hetkellä vakiota, mutta venttiilijouset esimerkiksi päivittyy kyllä jäykempiin hyvinkin äkkiä. Ja nokat todennäköisesti katellaan siinä samalla sitten joku järkevät. Katsotaan mitä nostimien kanssa tehdään. Nyt aikataulullisista syistä meidän on käytännössä pakko kasata tämä vakio hiluilla, koska taas tästä ihanasta jo kyllästymiseen asti jauhetusta viruksesta, mikä kuulemma on maailmaa piinannut, niin nyt niin kun toimitusaika tietyille asioille on vähän pitkähkö ja se resepti, millä me oltaisiin haluttu tehdä tähän yläkerran venttiilikoneisto, niin osien saatavuudesta ei varmuutta. Eli nyt me tehdään sille pauttia rallaa 700 hepalle, 6,5 hepalle tää kone, niin me pärjätään tällä. Se on kuitenkin NS helppo päivitys sitten jossain kohtaa tehdä, ei tarvitse ruveta. Jos ei nyt sitten venttiiliä ruveta hipostelemaan joksikin muuksi, niin sitten tietysti eri asiat pitää kansi käyttää irti, mutta kuitenkin, että ei tarvitse niin kuin enää sitten lähteä tätä itse rautaa muuttamaan. Muuten tänne kanteen ei ole tehty sen kummemmin mitään, että täällä on 12 millin pinnapultille vaan tehty isommat reijät, että noi sopii noi pinnapultit sitä läpi. Nyt tästä puuttuu vielä tällä hetkellä nokat, että mä oon vielä putsaamatta, että on pesun jäljiltä pikkusen jousien nurkissa näkyy pientä pintaruostetta, että joka muuten pesus ottaa heti noihin, että niitä pitää vähän tosta sipistellä, mutta vanokset on tarkistettu ja tosiaan kaikki jakopäänrattaat tulee uutta. Nokat tulee tosiaan nyt samat vakiot mitä on ollut, eli M52P28. 54P30 olisi mukavemmat nokat kyllä, mutta se ero ei ole niin suuri, että niitä nyt kannattaisi erikseen lähteä siihen ostamaan, vaan nyt tehdään taas vähän tällaista pientä testiä sen asian suhteen, että kuinka toi 2.8 kansi tuolla 5.4 kellarilla nyt sitten huohottaa. Mutta tosiaan se on nyt niin kuin tämän hetken tilanne. Nyt on vappupäivä anteeksi, 1. päivä 5. Meillä periaatteessa tällä hetkellä pitäisi olla jännät paikat olla Lapualla viivalla ekaa kertaa niin sanotussa SM-debutanttikisassa, joka ratkaisee sen, että päästäänkö me ajamaan SM, mutta kiitos taas kerran tämän yhden pikku nimeltä mainitsemattoman viruksen, niin tämä kilpailu jouduttiin perumaan. Ja nyt jännitetään sitten sitä, että onko se meidän seuraava deadline. No siis deadline meillä tällä autolla on niin, että se on nyt niinku viikko tai 2, niin siinä vaiheessa se pyörii rullilla. Mutta se, että koska kilvanajoon päästään, niin seurataan tilannetta. Mutta ajoa tulee tapahtumaan kyllä heti sen jälkeen, kun auto saadaan nippuun. Kirillä on oikea jalka jo ihan krampis, kun ei se pääse yhtään testailemaan. Mutta muuten tosiaan moottorin suhteen tässä kohtaa vielä isot kiitokset tosiaan Pohjanmaan moottorikoneistukselle ja Jampalle sinne Nummelaan. Että nyt päästään tekemään niin sanotusti asioita kasaan päin. Tää vähän välillä eteneekin, eikä vaan tarvitse katsella tracking codea, että mihin ne paketit mahtaa mennä. Mutta tällä mennään. Hyvää vappua, vaikka katsottakin tätä vasta myöhässä. Mutta nähdään. No, onpas hölmö homma.